Näihin aikoihin vuonna 2017 tuli potkastua toi näyttelijäura käyntiin. Ensimmäinen produktio, missä pääsi näyttäytyy, niin oli Onnella TV-sarja ja siitähän se sitten lähti. Koska tässä sen pitäisi olla. Hei, anteeksi. Moi, tiedättekö te missä on pulssi? Yökerhopulssi. Jäävät, se on tainnut mennä jo 5 vuotta sitten kiinni. 5 vuotta sitten? No entä nyt sitten? Ai mitä entä nyt? Et niinku... missä jengi hengaa? 2018 oli myös mielekäs vuosi. Pääsi esiintymään Bullets TV-sarjassa. Mut suurimpiin oli Sipon Herttua. Mielekäs työstää sitä yhdessä sun kanssa. Miksi Mikko on kummi? No miksi kukaan nyt on kummi? Mitä täydessä sulle kuuluu? Ja siitä yliajoin. Kalle. No, hän on mun paras kaveri ja pelasti Lauran kerran hukkumasta, kun me oltiin melomassa. Just! Eli jos mä Leilalle etäisiksi pettymyksiksi, niin sit kyllä syytätte ihan vaan itseänne. Joo, siellä oli jotain. Auto ajoi mun päälle ja sit tiehensä. Ajaja oli Pasi Kovalainen. Mistä tiedät, että se on Pasi Kovalainen, jos hän ajoi tiehensä? No kyllä nyt kaikki sen Jaguarin tietää Sipossa. Valkoinen Jaguar. Kaikkihan sen Sipossa tietää. Vaikuttavaa. Ajoitteko te lenkkeilijän päälle Sipossa viime perjantaina? Mä en nyt ymmärrä, miksi rouvan neiti poliisi-ihminen haluaa käydä tätä taas läpi. Siinä samana kyseisenä vuonna niin tuli oltua Juno musiikkivideolla. Oli kyllä mielenkiintoiset kuvaukset. Laatin riistäjien seinät, 5 uuden seteli matto varas, jos pakko henki vakuutus on sulla on pakkos. Matti kukkaros ja sil siel reikä, mut setelit vuoraa, Matti riistäjien seinät. 5 uuden seteli matto varas, jos pakko henki vakuutus on sulla on pakkos. Eiles kuules patongia, tänään yhden ateria. Arvoasteikossa on taas yhdyskunnan matelian, tasku täynnä reikiä. Sen lisäksi oli Hölmönuori sydänelokuva, jossa pääsin näyttäytymään. Kyseinen elokuvahan lähti tonne Jenkkeihin Oscar-ehdokkaaksi. Siellähän mä pääsin sitten edustamaan sitä elokuvaa myös ihan paikan päällä.